Hei ja tervetuloa uudelle videolle. Tänään mä kuvaan My Dayn. Mulla on suunnitelmissa tänään mennä tallille ja ollaan varmaan vaan kotona. Mä menen siis tallille joskus 11 aikaan ja sitten on siellä varmaan johonkin ainakin 2 asti. En tiedä, onko vielä pidempään, mutta ainakin varmaan 2. Niin mä heräsin aika myöhään, niin kello on kohta 9:30. Niin mä en oo syönyt vielä aamupalaa, enkä niin kun laittanut vielä tallikamuja, niin mun pitää ne vielä laittaa ja syödä aamupala. On täysin muuta, että mun pitää tehdä vielä evätkin tallille, jos mä oon siellä niin kun yli tai 2 asti, koska mulla ei todellakaan riitä vain aamupala sinne asti, joten mennään tekemään mulle evät tallille. Ja just se, että mulla on sämpylöitä, niin mä lisään näihin vaan kinkkua, koska näissä ei ole vielä kinkkua, niin mä voin syödä yhden näistä nyt aamupalaksi ja nämä 2 mä voin ottaa sitten eväksi tallille. Mä otin siis nyt yhden näistä sämpylöistä nyt aamupalaksi ja ne 2 mä otin eväksi. Mä kataan nyt mulle eväät tämmöiseen kassiin. Mä otan siis nämä 2 sämpylää ja sit mä otan vesipullon. Joo, siinä oli mun eväät. Mä vaihoin nyt mun tallikamat. Mulle tehtiin tämmöiset letit. Mulla on tämmönen huppari ja tän alla toinen paita. Sitten mulla on tämmöiset housut ja tämmöiset sukat ja sitten mä laitan vielä ratsastustakin ja niin. Mutta kello on nyt 10:30, niin mä lähden tänne noin puolen tunnin päästä. Niin, me tultiin äsken kotiin ja menen happeen peliin, joten mä nyt nopeasti yritän veikata ja sitten me lähdetään. Mulla on tähän kiire aikataulu, kun mä en ois vaihtanut vaatteita. Tai no siis vaan tai siis äsken otin vaan ekat mitä löytyi. Niin mun pitäisi nekin vielä valita. Ja joo. Mulla on kyllä ajatuksena, että mä laittaisin mun yhdet lempifarkut. Ja sit, no mä en tiedä minkä paidan mä laitan, ehkä tän. Mutta joo, mä ehkä ainakin laitan ne farkut. Siis mä en ymmärrä. Aina kun on kiire, niin jotain ei löydy. Koska nyt mä en löydä mun lempi bronzer-sivellintä, niin mun täytyy tämmönen putsata. Tämmöseen tähän Garnierin tähän puhdistusveteen tai tähän, en mä tiedä, koska mä en löydä sitä mun lempi bronzer-sivellintä. Mulla on tämmönen asu, eli mulla on tämmönen paita, tämmöset farkut ja tämmönen laukku. Tässä on mun asu. Me tultiin vähän aikaa sit sieltä pelistä ja Happe voitti 5-4, jos muistan oikein. Ja joo. Mä unohdin kuvata, joten mä oon syönyt jo iltapalan, vaihtanut yökkärin ja pessyt meikit, mutta nyt tehdään skincare. Kommentoikaa muuten alas, jos haluatte lisää tämmösiä My Day-videoita, koska näitä on tosi hauska tehdä.
Mä menen nyt nukkumaan, niin kiitos kun katsoit tämän videon ja nähdään seuraavassa videossa.